Meillä Ilmatieteen laitoksella meteorologia pyörii niin sääpäivystyksessä kuin tutkimuksen puolella. Kaikki me meteorologit ollaan kuitenkin päädytty tähän pisteeseen samanlaisen opintopolun kautta, joka käydään tällä videolla läpi. Eli tämän videon katsomisen jälkeen tiedät, miten Suomessa kouluttaudutaan meteorologiksi. Samalla otetaan katsaus alan uranäkymiin sekä alan tulevaisuuteen. Suomessa meteorologiksi voi kouluttautua tasan yhdessä paikassa. Se on Helsingin yliopisto. Siellä meteorologiaa opetetaan Kumpulan kampuksella matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan alla. Tieteen alana meteorologia on ilmakehän fysiikkaa, eli meteorologian opinnoissa tulet tarvitsemaan fysiikan osaamista. Kannattaa myös tulla hyvin toimeen tietokoneen ja laskutoimitusten kanssa. Niihin molempiin tulee törmäämään paljon opinnoissa. Täältä Ilmatieteen laitoksen nettisivuilta. Niiden kautta pääsee hyvin käsiksi tarkempaan infoon meteorologian urasta kiinnostuneille. Sieltä kannattaa ekana navigoida itsensä teematietoa välilehdelle ja sivupalkista etsiä kysymyksiä ja vastauksia sivu. Täältä valitsemalla meteorologian hyppää esiin lista kaikenlaisista kiinnostavista kyssäreistä, mutta keskitytään me nyt tähän, missä voi opiskella meteorologiaa kysymykseen. Sieltä aukeaa taas linkki tarkempaan artikkeliin, jossa on paljon hyvää perusinfoa meteorologian ammatin kuvasta. Ja ihan alalaidasta löytyy myös linkki Helsingin yliopiston sivuille. Navigoidaan me nyt sinne. Siellä aukeaa fysikaalisten tieteiden kandiohjelman sivu. Ja se on se ohjelma, josta kannattaa olla kiinnostunut meteorologina. Fysikaalisten tieteiden kandiohjelmaan laitetaan nykyisin suurin osa opiskelijoista ylioppilastutkinnon arvosanojen perusteella, mutta muutama paikka on myös suoraan valintakokeilla hakeville varattu. Lisäksi kannattaa tsekata meteorologian opiskelijoiden ainejärjestö Synop ry:n sivut, sillä sieltä löytyy paljon hyvää lisäinfoa meteorologian opinnoista kiinnostuneille. Meteorologian opinnot koostuvat sekä alemmasta että ylemmästä korkeakoulututkinnosta. Alempi tutkinto koostuu edellä mainituista fysikaalisten tieteiden kandiohjelmasta, jossa pitkälti kerätään pohjatietoja varsinaisia meteorologian opintoja varten. Nämä opinnot sijoittuvat nykyään ilmakehätieteiden maisteriohjelmaan, jossa voi sitten valita meteorologian oppisuunnakseen. Myös suoraan maisteriohjelmaan pystyy nykyään hakeutumaan, mutta silloin täytyy olla suorittanut samanlaiset fysikaalisten tieteiden kandiohjelmaa vastaavat opinnot jossain muussa yliopistossa. Opintojen jälkeen valmistunut meteorologi työllistyy usein jollekin seuraavista neljästä päätyöllistäjästä. Tutkimus- ja kehitystyössä Ilmatieteen laitos, Helsingin yliopisto ja Vaisala työllistävät meteorologia. Sään ennustamiseen liittyvät palvelut taas ovat keskittyneet Ilmatieteen laitokselle ja Forecalle. Meteorologin on myös mahdollista työllistyä esimerkiksi konsultiksi tai suunnata tiensä ulkomaille. Ulkomailla meteorologi voi työllistyä muun muassa tutkimus- tai konsultointitehtäviin, ja esimerkiksi me Ilmatieteen laitoksella koulutamme säännöllisesti meteorologeja kehittyvissä maissa. Tulevaisuudessa teknologian kehittyminen tulee alati muuttamaan meteorologin työnkuvaa, mutta ilmakehän tuntemukselle on kysyntää tulevienkin vuosikymmenten aikana. Siitä pitävät huolen esimerkiksi ilmanlaatu- ja ilmastonmuutoskysymykset. Perinteisten turvallisuus-, lento- ja TV-sään meteorologiroolien lisäksi tulevaisuudessa meteorologin tehtävät tulevat entistä enemmän keskittymään asiakaskohtaisiin konsultointipalveluihin ja vaikutusennusteisiin. Meteorologit tulevat siis tulevaisuudessakin olemaan aktiivisia toimijoita niin perinteisen median kuin somenkin välityksellä.